kaikille meikäläisen nimi on Jon Aloksi ja tervetuloa uuden nimen pariin. Tää on nyt melkein vika kesäkuun live, mutta ei ihan. Joo, tänään ukkos teki tuossa päivällä ja miksi tää kuulee näin hiljaa? En tiiä. Ei auto. Mutta tässä kuulee aika hyvin. Mitä luulet, että tuleeko Jonne tänä kettuilemaan? Kun niiden mielestä se kettu on muka miksu tapa, vai ei ole. Joo, lauantaina Ivanin rokkikeikalle taas. Tänään pitäisi aloittaa se kävelyprojekti. Aloitella tämän liven jälkeen.
Joo. Huomaa. Se, että YouTube on paljon rauhallisempi livettä kuin TikTok. Ei oo vielä. Aina vielä on tullut, mitä katsoin. Joo, viikonloppuna en voika mennä mutsille, mutta heti kun kesäloma alkaa, niin minä menen muutamaksi viikoksi sinne äippäälle. Silloin varmaan tarvii paljon vaatteita. Niinpä tietysti Disney Plus ei vielä että toimi. Niku. Joten tää live näitä olla hiljainen live. Joo, Jonnet oli taas vauhissa TikTokin puolella. Ja koitteen määrä, että mä lopetaisin laulaa missä, mutta ne ei saa mua lopetettua. Mitään tulee kuuntelemaan, jos ei tykkää. Pääsee helpommalla, ettei tarvitse painaa mun nimestä. Sitten on turha tulla valittamaan TikTokia, että lopetellaan oleminen. Minä en, mutta en mä lopeta. Jos mä lopettaisin, niin se mä en sen omalla tahdollani. Et
Joo. Joo, eli jos mä menen tänään, eli tänään on keskiviikko. Keskiviikko on torstai perjantai, mutta keskiviikko on torstai perjantai, mutta sunnuntai maanantai tiistai keskiviikko. Mä menen näin paljon käveleen. Mä teen yhtä YouTube-projektia, mitä mä olen nyt tässä höpötellyt muutama päivän. Se video kestää niin kauan, kun minä olen kotona. Ja täällä vaan kaksi katsoa, mutta ei puhu mitään. On siinä katsojat. Sitten aina valitella. Mitä järkeä striimet ei jos se säästää? Jaha. Ei mun edes tarvinnutkaan listata elokuvia. Juu, ei tarvinnut. Noin mä. Trollit ovat sellaisia ihmisiä, jotka tykkää aina valittaa. Mitä vitsiä? No niin, kommentoikaa tänne jotain. Sitten ei tarvi valittaa, että mä en mukaan vastaa. No, te annatte sitten näytteen kertoa, kun te tulette annan mun nimeä. Eipä näin oo. Sitten on turhaa valittaa, että mitä järkeä
sitten ja sitten valittaa. No. Siinähän sitten valittavat. Mä striimaan. Niin. Miettikää, mä olen nyt koko kesäkuun ajan livettänyt. Joka päivä. Niin kuin mä lupasinkin. Ai niin joo. Mut hävis täältä se biisit. Joo. No, on se ihan kiva, että ei tarvi pännätä ihmisiä. Mäkin voi olla perhenteessä tässä vaan ihan hiljaa. Ja junoi aina mitä sanois. Jos mä olisin ihan hiljaa. Vitsi, täällä on vielä hinas netti. Joo. En tiedä miksi, mutta... Onpas mulla niin hienon katsoja, kun näin nää huhhuu.
Miksi mä valittaa erroria? En tajua. Mikä homma? Miksi tää... Mä taitan lopetella tän live tähän. Ehkä. Kyllä mä voin hyvin lopettaa. Tai mennä tekemään mulle iltapalaa. Ja jättää puhelimeni tänne. Siksi aikaa. Ei mulla ketään kommentoi. No niin, tää on kyllä suostus. Antaa. Mutta. Sitten on ihan tuore valinta, että missä mä en vastaa. No, paha vastata, kun ei kommentoida. No ei vaan katsoa, mutta ei kommentoi. Sitten valitella siitäkin. Miten jää striima, jos et lue kommentoida? Sekin on vähän hankala. Hankala tota homma. Hankala lukee kommentteja, jos ei tuu. Mut joo, mä menen tekemään iltapalaa ja jätän liven päälle ja... Nähdään taas.
No, iltapalat. Jaa, taas joku tylsä katsoja varmaan. Jep, se lähti heti pois. No, onneksi tää live. Päättyy kuin mistipiu. No niin juu. Miksi netti toimii? Näin huonosti. Oikeesti, miksi nyt toimi hitaasti? En mie ymmärrä. Hei, tekeekö sinne EU? Nää varmaan on syyllisiä. Miksi mun netti ei toimi?
Joo. Tänä lenkin ja minä ehkä treenaan tuota mun keikkaa sitten ja no moro moro. Treenaan keikkasettia, kun maanantaina, tulevana maanantaina mun keikka. No ihan hyvin menee. Ainoa ilta, nyt on ilta, eikä päivä enää. Päivä mennyt jo. Siis mä en tykkää tän talon netistä ollenkaan. Ihan. Joo, lauantaina pitäisi lähteä keikalle taas. Ivanin keikalle taas. Maistuu. Ja mitä kysymys poikia? Miksi tää netti on kyllä? Sano mistä. Toivottavasti mä pääsen muuttaa ensi vuonna täältä keskustaa lähelle asumaan. Saat kysellä, mutta ei tarvi kysellä noin outoja kautta turhia kysymyksiä. Tän liven jälkeen minä menen kävelylle, mutta en ota liveä mukaan. Minä otan. No, niin.
Huomenna mä joutun mennä kävelee kauppaan, koska taksikyytit on loppunut. Ei taisi ole taksilla. En ole koskaan juonut. Entä tulekaan. Mä en juo mitään hiilihappollista juttui. En juo Coca-Cola, en juo mitään Spritea ja mitään tommosia. No myrkkyjä. Ja en mä muutenkaan tykkää hiilihappollista juomista. Dinni. Tänään. No niitä on paljon, en mä ala luettelee. Tänään. Aloitin uuden projektin, mitä mun pitää kuunnella töissä työpäivän aikana. Kuuntelen soittolista loppuun. Ja se on Smurfit. Ja sen jälkeen Titinalle. Heti kun mä olen saanut Smurfit kuunnettu, niin siirryn Titinalleen. Ja sitten rööpelipalikoihin ja sitten... Joo. Joo. Kuinka paljon soittolistoja mulla on jo? Oho! Ups! Jaha. Voi sitä hantea, kun se on mun naturaa valot. Aina. Voi hyvin. Voi hyvin tehdä. Jaha, miksi pitää matkia minua? Paprika kuuntelee samoja bändejä kuin minä. Esimerkiksi Turoske Hemike, se on mulla yhtenä.
Oku Luukkanen, sekin on. Ja Mötley Crüe, sekin on. Mulla on nämä. Ja Nick Nocturnal, sekin on mulla nämä. Ai, nyt kiinni, hän on kuunnellut Irina. Ja sitten toi Nocturnal Bloodlust, sekin on mun löytämä. Aha. Yksi, kaksi, kolme, viisi. Okei. Moi moi näitä Jonne, jotka tekee kiusaa. Ne tulee ja poistuu ja tulee ja poistuu ja tulee ja poistuu. Mitä järkeä on olla, jos ei kiinnosta? Vitsi tää on kyllä. Okei. Toi on mun. Ei tarvii oikeesti.
tulla, jos ei kiinnosta. Lopettakaa toi. No, minä lopetan on trollien trollaamisen. Sanon trollaamisen, että tule ja poistuta, tule ja poistuta. Koska toi on jo tuttu tapaa toi. Voi. Mitä? Joo. Meni siis oikein kirjoitettu. Joo. En mä halua mitään live-albumia. Ei vitsi. 1, 2, 3. En mä kuuntelekö sitten. Mä luulen, että niin on 7 levyä, mutta ei. Muokataan. No. Vitsi. Miksi mä laitan sen 4? Vaikka se piti olla minä ja mun suuri ajatukset. Joo. Voi olla, että
että tulee liveä 1, 2, 3, 4 viikkoa äidillä. Ja ja 4 päivää elokuussa. Jos elokuun 4. päivä lähtis, niin nopeasti tänne kämpille, niin mulla olisi aikaa. Jos mä oon 4 viikkoa äidillä ja 4 päivää elokuussa, niin kun mä lähden perjantaina, elokuun 4. päivä, perjantai tänne takaisin, niin mulla on tää 4., 5., 6., 7., 8. päivä aikaa. Neljä. Se siis on kakkonen kävelyprojektista. Joo, tää on kauhean hiljainen live. Ei mitään trolleja ollut liikenteessä. Ei mitään trolleja ollut liikenteessä. Ihme ja kumma. Ihme ja kumma. Eiks tää aina ne trolli yleensä liikkuu? Hei! Kuinka paljon on latattu? Ja. Joo, kauhean hiljainen chatti, ei oo tarvinnut bannata ketään. Joko on ihan hyvä. Nyt ei tarvi välillä pännänä. Joo, miettikää. Enää 2 päivää siihen, että nämä kesäkuisen livet, kännykkälivet loppuu. Se on sitten tehty. Eka kuun livehaa. Sitten on sitten eka niinku eka kuu tästä live-haasteesta tehty. Vaikka niitä kiusaajia on ollut paikalla, mut
Ai sanon, että DMS-kuplalle. Täällä on vieraana Sörseikosa vielä kerran ja sitten on Sami. Sami, eli meillä on... Heti aloitukseksi niitä tarvitaan. Noniin. Joo. Mitä päivää se on silloin, kun eka kävelyjakso tulee? Mä haluan tietää. Onko se maanantai? Mistä kalenteri tuossa? Joo. Ihme snappiviesti. Mut joo, tosiaan. Tää eka kesäisen haaste live on nyt tässä. Mitä? Perjantaina pitää vasta sanoa, niin. Mutta tää on sitten huomenna sitten toiseksi viimeinen livepäivä tässä kuussa. Mut joo, mä alan nyt lopettelemaan tää live tähän. Huomenna jatkuu vielä kesäkuun live. Että joo, huomenna tosiaan jatkuu. Ja perjantaina on sitten tän vuoden kesäkuun viimeinen live. Joo. Kukaan ei oo vissiin ennen tehnytkään tännestä. Limitetään joka päivä. Ihan joka päivä. Kuun viimeisen päivän saakka. Et mä oon vissi ainut, joka tekee tännestä. Elokuun viimeisen päivän saakka on siis tavoitteena tehdä. Et joo. Mutta joo, nähdään. Huomisessa liveissä minä lähden nyt kävelylle ja joo, se on moro.